Hyvää huomenta ja kiitoksia kiinnostuksesta kuunnella sitä, miten meillä olisi mahdollista aina vain enemmän houkutella eurooppalaisia matkailijoita. Ja haluaisin vielä täsmentää, että nimenomaan vaativia matkailijoita, sellaisia, jotka ovat myös valmiita maksamaan matkailupalveluista. Olen tosi pahoillani, etten päässyt lopultakaan sinne tulemaan sinne ihanan Saimaan rannalle. Senhän New York Times ränkkäsi 10 parhaimman, kauneimman järven joukkoon koko maailmassa. Eli kyllä meillä on näitä ylpeyden aiheita, johon kannattaa satsata. Silloin kun te kokoonnutte siellä, niin olen itse Atlantin rannalla Arkassonissa, joka on Arkassonin lahti, Arkassonin pieni kaupunki, joka on sellaista seutua, että sinne nimenomaan eivät turistimassat eivät eksy sinne, vaan se on sellainen paikka, jossa on todella osattu satsata matkailuun niin, että vaativat matkailijat haluavat tulla sinne. Ja olen sitä mieltä, että sitä meidän Suomessakin pitäisi enemmän harrastaa. Nyt missä tämä nyt nauhoitetaan, niin on myös veden äärellä, koska Suomessahan meillä ei vedestä ole puutetta. Nyt olen meren ympäröimässä Suomen linnassa ja täällä on kaikkea sitä, mitä ulkomainen turisti vaatii, kun hän tulee Suomeen. Eli täällä on merielementti ja sitten täällä on tätä historiaa, upeaa historiaa, joka myös näkyy tällä saarella ja näissä rakennuksissa. Eli täällä on osattu säilyttää ja entisöidä nämä rakennukset juuri sillä tavalla, kun Euroopassa on tapana, että tästä huokuu Suomen historia. Ja tällä hetkellä istun paikassa, ihanassa tsaarinaikaisessa puutalossa, jossa on sellainen kahvila, jonka nimi on Samovar Bar. Eli tämä on sellainen paikka, jossa turistit käyvät jopa ottamassa valokuvia siitä, tästä ympäristöstä ja myös siitä, mitä he täällä nauttivat. Ja tällaiset ovat parhaita esimerkkejä siitä, mitä turistit hakevat. Hehän hakevat näitä meidän ihania vanhoja puutaloja, koska sellaista heillä ei itsellään ole. Eli eivät he Suomesta tule hakemaan sitä, mitä heillä itsellään on. Eli siinä mielessä tämä on erittäin hyvä esimerkki siitä, mitä Suomessa pitäisi tarjota. No meidän suuri kansallinen aarteemme on tietysti nämä meidän vesistöt. Mehän olemme käytännössä, kun me olemme meren ympäröimä maa, niin käytännössä me olemme melkein kuin saari silloin, kun Euroopasta meille saapuu. Ja sen lisäksi meillä on tämä järvialue. Kun näytän ranskalaisille Suomen karttaa, niin hehän katsovat sitä aivan ihmeissään, että tuohan on pitsiä, filigraania, voiko tuo olla mahdollista? Ja siksi mun täytyy nyt tähän sanoa, vaikka mun oma aiheeni on nyt eri asia, mutta kuitenkin sen verran kommentoida, että on kyllä ihan käsittämätöntä, että me olemme tällaisen aarteen, eli nämä meidän vesistömme valmiita tuhoamaan näillä kaivoksilla, joista emme kuitenkaan itselle ole ottamassa minkäänlaista hyötyä, vaan niistä hyötyvät vain nämä ulkomaiset yhtiöt. Eli me annamme raaka-aineet ilmaiseksi ja vielä sen lisäksi hoidamme sen sotkun, joka heistä jää jälkeen. Eli sillä tavalla Suomesta tulee EU:n Afrikka-kehitysmaa. Ja jopa afrikkalaiset osaavat verottaa nykyään enemmän näitä ulkomaisia yhtiöitä kuin Suomessa. Eli minusta tuntuu, että meillä vain nämä kunnallispoliitikot suhmuroivat itsekseen ja haluavat vain niitä muutamia työpaikkoja ajattelematta kokonaisuutta, että miten hirvittävän kalliiksi se tulee sitten, kun sitä täytyy siivota. Ja samaan aikaan, jos matkailu osattaisiin todellakin hoitaa oikein, niin se työllistää jo tällä hetkellä paljon enemmän, mutta sehän työllistäisi ihmisiä moninkertaisesti. Eli meidän pitäisi varmaan ottaa käyttöön tämä Norjan malli. Norjalla on tänä päivänä niin hirvittävän suuri summa, eli 1 000 miljardia euroa rahastossa.
se on se, jota, joka he ovat pystyneet pistämään 70-luvulta lähtien rahastoon tällä öljynporauksella. Eli heille on, he ovat pitäneet huolen siitä, että he ovat saaneet valtavat verotulot siitä. No, tietenkään me emme koskaan sellaisiin tuloihin pääsisi, mutta joka tapauksessa samanlainen malli meidän pitäisi ottaa niin, että sen sijaan, että me tuhoisimme ja itsekkäästi käyttäisimme ne vähät rahat, mitä voisimme saada, niin meillä jäisi sillä tavalla jälkipolville myös hyötyä siitä, mitä meidän maaperästämme on otettu. Mutta ei sellainen ole, eihän sellaisessa ole yhtään mitään muuta kuin hölmölän toimintahan se on, että annetaan ilmaiseksi muualle. Eli, ja lisäisin vielä, että tietysti edellytyksenä on se, että pitäisi olla niin tiukat ne ympäristövaatimukset ja ympäristökriteerit, että varmasti pidettäisiin huolta siitä, että meidän vesistömme ja muu luonto ei kärsisi, koska siinä on, ovat ne meidän parhaimmat valttimme matkailun kannalta. Mutta niin kuin sanottu, niin mun tehtävä on nyt vähän kartoittaa tässä näitä Suomen mahdollisuuksia, houkutella eurooppalaisia tänne ja se, että millaisena he näkevät Suomen matkailumaana. Täytyy sanoa, että juuri nyt tällä hetkellä ihan oikeasti on matkailun, suomalaisen matkailun momentum. Eli nyt on se tuhannen taalan tilaisuus, johon täytyy ehdottomasti tarttua. Ja varsinkin sen takia, että jos me emme siihen tartu, niin Ruotsi ja Norja tarttuvat joka tapauksessa ja sitten taas menetämme tilaisuuden. Tämä ilmastonmuutos, sehän on tehnyt todella valtavasti hallaa joka puolelle, mutta ennen kaikkea toi meitä etelämpi Eurooppa, niin siellähän on, ilmastonmuutos on tehnyt sen, että siellä kesät ovat jo niin sietämättömiä, niin hirveitä. Siellä eletään niin hirveissä pätsissä kesällä, että sieltä on pakko lähteä jonnekin muualle. Ja jotkut fiksut ennustivat aikoinaan silloin, kun me liityimme Euroopan unioniin vajaat 30 vuotta sitten, että Suomesta tulee tässä eurooppalaisessa kokonaisuudessa, niin Suomesta tulee varakkaiden matkailijoiden reservaatti. Eli meillä on edellytykset siihen. Mutta nyt kun näemme nämä hellepakolaiset, niin nythän se on tietysti oikeasti edessä, jos me vaan osaamme sen oikein hoitaa. Jo vuonna 2003 olin Thessalonikin EU-huippukokouksessa ja yhtäkkiä yllättäen siellä illalla kuvaajani, TV-kuvaajani kanssa terassilla istuessa, niin sinne pöytään tupsahti rinkkejä meille tai parit rinkit meille ja sitten ihmetellen katsoimme ympärilleni niin viereistä pöydästä pariskunta skoolasi meille ja kertoi, että he nyt päättelivät, että me olemme suomalaisia ja halusivat sen rinkin meille, koska he ovat nyt viettäneet 2 kesää Suomessa sen takia, että he eivät jaksa enää kesää olla siellä Etelä-Kreikassa. Eli niin varhaisesta vaiheesta se on jo ollut, olisi ollut hyvinkin ajankohtainen, jos se olisi oikeasti meillä huomattu. Muistan myös sellaisen tapahtuman, kun Yhdysvaltain ulkoministeri James Baker oli Helsingissä. Se oli heinäkuu, kaunis, lämmin heinäkuinen päivä. Ja sitten minun piti tehdä hänen haastattelunsa ja jouduin sitten turrasyistä olemaan tunnin verran siellä yhdessä pienessä huoneessa turramiesten kanssa ja odottelemassa ulkoministeriä. Siinä sitten he juttelivat kaikenlaista ja sitten mä kuulin, kun he sanoivat keskenään, että kyllä tämä Suomen kesähän on aivan upea, että täällähän on mukava, miellyttävä tämä lämpö, ettei ole niin hirvittävän kuumaa ja hikistä kuin Washingtonissa. Eli hekin siihen kiinnittivät jo silloin huomiota ja siitä on varmasti, siitä on vielä kauemman aikaa, se oli 1990-luvulla. Eli meillä on tämä miellyttävä lämpö, ainakin jos vertaa noihin Euroopan pätseihin, ja meillä on myös maailman puhtain ilma, meillä on tilaa, josta on joka paikassa muualla puutetta, meillä on rauhallista, meillä on se rauha, ja meillä on koskematonta luontoa, tai meillä on ylipäätään luonto ihan eri tavalla esillä kuin missään muualla, ja sitten nämä vesistöt. Eli sehän on aivan pistämätön yhdistelmä, ja nyt on pakko sanoa, että kyllä me sekin ollaan aika hyvin osattu mokata,
vähän samalla tavalla kuin tämä kaivoshomma, että olen ihan oikeasti sitä mieltä, että meidän matkailustrategiaa pitäisi kyllä muuttaa. Suomihan on hyvin kaukana, me olemme kaukainen maa ja meidän kesäsesonkimme on lyhyt, tosi meillä sitten on myös se talvisesonki, mutta me olemme todella liian kallis maa massaturismille. Emmehän me edes halua massaturismia jo pelkästään sen luonnon säilymisen vuoksi. Mutta siitä huolimatta, vaikka me tiedämme, että meillä ei ole mahdollisuuksia eikä halua massaturismimaaksi, niin siitä huolimatta meidän koko infrastruktuuri on nimenomaan rakennettu sillä tavalla, että se kelpaa vain massaturismille. Eli me rakennamme aivan liian ala-arvoista ja tylsää ja ankeaa infraa tälle turismille, matkailulle ja sitten vielä kaiken kukkuraksi me odotamme, että eurooppalaiset turistit suostuisivat syömään huoltoasemilla. Se on kyllä sellainen yhtälö, että se ei toimi, jos me haluamme tänne sellaista kohderyhmää, jota me tavoittelemme tai jota meidän tulisi tavoitella. No mikä se oikea kohderyhmä sitten on? Olen kyllä sitä mieltä, että meidän kannattaisi mennä opintomatkalle Sveitsiin ja Itävaltaan. Ne ovat kaksi maata, jotka ovat todella osanneet houkutella niihin heidän kohteisiinsa kaikki vaativat ja hyvin maksavat turistit. He ovat valmiita maksamaan maltaita pelkästään sitä, että saavat hengittää alppi-ilmaa. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että molemmissa maissa on satsattu todella laadukkaaseen infraan ja laadukkaaseen ympäristöön. Voisi sanoa, että ne avainsanat ovat paikallisuus, paikallinen eksotiikka, laatu, tietysti laatu ja tunnelma, tunnelma ja tunnelma. Siellä ei niin välitetä siitä, että onko tämä nyt kaikki hirveän käytännöllistä ja funktionaalista, vaan siellä ennen kaikkea tiedetään, että ne, joita houkutellaan, he ovat lomalla ja he haluavat, että asiat toimivat hyvin, mutta ettei se nyt olisi se tärkein asia, vaan tärkein asia on se, että siellä viihdytään siinä tunnelmassa ja siinä idyllissä ja ne on osattu rakentaa. Paras esimerkki minusta on se, miten he ovat alkaneet niitä hotelleita tehdä siellä. Siellähän on todellakin käytetty tätä alppimaja-eksotiikkaa aivan viimeisen päälle hyväksi. Ja se on se, mistä se on lähtenyt. Se on lähtenyt aikoinaan Itävallasta, Salzburgista, jossa amerikkalainen miljonääri, daami, meni naimisiin itävaltalaisen oopperalaulajan kanssa ja muutti Itävaltaan. Ja heillä oli sitten alppimaja, jonka tämä oopperalaulaja oli omistanut, tai hänen sukunsa vanha iana, semmoinen vähän romanttinen alppimaja. Ja sitten kun näitä amerikkalaisia varakasta ystäväpiiriä tuli heille kylään, niin he aina varasivat Salzburgin keskustasta hotellihuoneet, mutta he huomasivat, että kaikki halusivat tulla aina heille sinne alppimajaan ja viettää aikansa ja jopa yöpyä siellä, jos mahdollista. Ja siitä tämä rouva sai sitten sen idean, että no mutta herra ihme, jos kerran tämä niin hirveästi miellyttää, niin miksi me emme tee näistä hotelleista alppimajatunnelmaisia? Ja tämä ensimmäinen hotelli, Golden Hirsch, joka on ihan siinä Salzburgin keskustassa, ne huoneethan ovat aivan siinä vanhassa osassa aivan fantastisen hienosti tehtyjä. Eli siellä on todellakin vanhoja alppimajahuonekaluja käsin maalattuja ja sitten on esimerkiksi kampauspöydän edessä on lypsyjakkara ja se tunnelma on osattu luoda oikein viimeisen päälle. Hotelli on suurinta luksusta, siellä on kaikki mitä huipputähtihotellit vaativat, että pääsevät siihen kategoriaan. Ja hänellä oli vaikeuksia saada sitä hotellia alun perin siihen ylimpään kategoriaan, koska sieltä puuttuivat ne kristallikruunut ja persialaismatot. Mutta sitten kun hän sai nämä Itävallan virkamiehet ymmärtämään, että tämä on se oikea metodi, niin sittenhän se lähti oikein lentoon ja siellähän on nyt ympäri Alppeja, joka puolellahan on näitä aivan fantastisen hienoja
alppimajahotelleita, joissa on käytetty tätä alppimajojen eksotiikkaa. Myös Ranskan puolella niitä löytyy ja siellä on todella idyllisiä alppikyliä, joita käytetään, joissa kaikki vanhat rakennukset käytetään hyväksi turismille. Ja kerran olin Sveitsissä työmatkalla ja jouduin menemään sitten Zürichin ulkopuolelle, kun siellä ei ollut tilaa. Joku suuri tapahtuma, että siellä ei ollut hotellitilaa ja otin sitten siitä jostakin lähikylästä hotellin siinä laaksossa ja heräsin aamulla lehmän kellojen kilkatukseen ja avasin ikkunat ja huomasin, että oho, siinähän niitä lehmiä kulkee ja niillä oli ne vanhanaikaiset kellot. Eli siellä on ihan systemaattisesti niitä lehmiä laitettu sinne maisemaan niiden kellojen kanssa joka puolella Sveitsiä. Ei niitä siellä muuten olisi, vaan ne ovat ihan turismia varten. Ja sitten eräänä talvena olin hiihtämässä Saint-Moritzissa, joka on se laakso, jossa on parhaat murtomaahiihtomaastot. Ja hiihtelin siellä kaikessa rauhassa metsässä siinä laaksossa ja sitten rupesi kuulumaan tiuku. Eli siellä oli rekiretkiä. Siellä turisteille järjestetään koko ajan, se oli ihan tavallinen arkipäivä, niin siellä pääsee rekiretkelle, jos haluaa. Eli meillähän pitäisi niitä rekiretkiä olla todellakin joka paikassa. Meillä nyt on siellä ainakin, missä sitä lunta talvella vielä on. Eli näissä maissa luodaan sitä idylliä ja sitä tunnelmaa aivan järjestelmällisesti, eikä odoteta, että ihmiset suostuisivat tulemaan johonkin ankeisiin paikkoihin. Mä kuuntelin tuossa viime talvena, Ranskan radiossa oli juttua Suomen Lapista ja siellä oli sitten yksi ranskalainen, jota haastateltiin, joka oli töissä. En muista, mikä se meidän Lapin kohteista oli se paikkakunta, mutta hän oli tämmöisessä turistihotellissa sen ravintolassa töissä. Ja hän kyllä kehui kovasti niitä palveluja, mitä sieltä saa ja just kaikkea sitä eksotiikkaa, millä pääsee sinne luontoon. Mutta hän sanoi, että no älkää nyt ainakaan odottako sitä, että täällä olisi jotenkin idyllistä, että hän ei sen kummemmista sanonut, mutta se kyllä kävi ilmi, ettei siinä nyt tämmöisiä alppikylän kaltaisia idyllejä ole. Ja minä vain kysyin, että miksi ei ole, koska Lapin eksotiikkahan on sellaista, josta voisi rakentaa myös näitä Lapin kyliä aivan aidolla tunnelmalla, että käyttää sitä omaa eksotiikkaa ja luoda sillä sitä viihtyisyyttä ja paikallista tunnelmaa. Eli nämä ketjuhotellit ovat ihan oikeasti niin mennyttä aikaa Euroopassa, että niistä ei ole kukaan varakkaampi matkailija kyllä kiinnostunut. Että Ranskassa esimerkiksi nämä ketjuhotellit joutuivat jo kymmeniä vuosia sitten tekemään sellaisia uudistuksia, että ne olisivat pärjänneet, niin ne alkoivat jo tuoda niihin joka puolella sitä paikallistunnelmaa ja kaikki keksivät kaikkia omia jippojaan, ettei ole sellaista tunnetta, että se on ihan sama. Mihin tulee, niin aina on se sama huone. Ja meillä tämä on mun mielestä mennyt viime vuosina vielä pahemmaksi, että mä nyt en tiedä oikein, että mistä se tulee, että meillä on nämä hotellihuoneet alkaa olla kaikki niin harmaita tai mustia, että oikein semmoiset niin kuin viimeisen päälle tylsät ne väritkin siellä, että ei siellä kyllä oikein semmoiseen viihtyisään lomatunnelmaan sellaisessa pääse. Ne melkein muistuttavat hyvin usein laivojen hyttejä ja jossa tietenkin kaikki on ihan minimissään. Eli sekin on aika hyvin esimerkiksi Ranskassa tiedossa, että Suomesta kannattaa tilata risteilyaluksia, että ne ovat todella hyviä ja toimivia, mutta ei kannata ottaa suomalaisten tekemää sisustusta. Että se täytyy ottaa sitten muualta. Eli tähän voisi kyllä ihan paneutua ja tehdä jotakin sellaisia korjauksia, että me voitaisiin tätä omaa eksotiikkaa käyttää laadukkaasti hyväksi. Ja meillä on ainakin, kyllä meillä muutamia esimerkkejä, ja mun mielestä ainakin se paras esimerkki, joka kannattaa mainita, on tämä järvi sydän Saimaan rannalla, nimenomaan Saimaan rannalla, jossa on osattu käyttää erämaa-eksotiikkaa ja sitä ympäröivää luontoa inspiroivana ja sillä tavalla tehdä hyvin laadukas lomakohde. Ja sehän tuntuu jopa toimivan oikein hyvin ja mä uskon ihan hyvin, että eurooppalaiset heti kun saavat siitä enemmän tietoa, niin varmasti ryntäävät sinne, että se on nimenomaan juuri sillä tavalla meidän pitäisi tuotteistaa tämä meidän oma eksotiikkamme. Ja minusta siellä oli
Siellähän oli monenlaisia keksintöjä, totta kai sitten nämä sieniretket sun muut, mutta hauskinta oli minusta se, että siellä oli keksitty se, että voi mennä aamiaista syömään veneellä tai paatilla yhdessä norppien kanssa. Aamiaiskori on, hotellista annetaan aamiaiskori mukaan ja kaikki on järjestetty. Sitten on vähän herran hallussa, tuleeko se norppa sinne, mutta ainakin sinä aamuna se tuli. Ja sehän on tietenkin eksoottista. No sitten meillä on sen lisäksi, että meillä on tämä luonto, joka on tietysti meidän kaikkein kallisarvoisin matkailuvalttimme ja tämän tilaa, niin sitten se, mistä ihmiset todella pitävät paljon, eurooppalaiset, ovat nämä meidän vanhat puukaupunkimme, sen verran, mitä niitä nyt on enää jäljellä. Sehän on aika jännä huomata, että nämä rannikon puukaupungit, nehän ovat melkein kaikki ruotsinkielisiä, että sen verran on aina Lahden yli katsottu sinne Ruotsiin ja huomattu, että siellä niitä ei ole purettu, vaan siellä ne on entisöityjä. Ne, mitä meillä on pidetty rötisköinä, niin ne ovat siellä arvotaloja ja ne on osattu säilyttää. Ja nythän ne sitten ovat suuri matkailuvaltti. Et mulla usein tulee ihmisiä ihastelemaan ja sanomaan, että voiko ne ranskalaiset kylät on sitten idyllisiä, kun on automatkalla niissä pyörineet. Niin mä aina sanon, että niinhän ne on. Nehän on tosi ihania ja viihtyisiä. Mutta minkä ihmeen takia meillä ne kaikki meidän kylät on purettu? No sitten aina mulle vastataan, että no eihän meillä nyt mitään ole. Ja kun tosiasiassa juuri nämä meidän vanhat puukylät, puurakennukset kylissä, ennen kuin tuli tämä markettivillitys, että kaikki tekivät vain niitä markettilaatikoita sinne, niin sehän oli juuri sitä. Se on juuri sitä, mitä ne hakevat. Että he eivät tule semmoista hakemaan, jota heillä itsellään on, vaan tämä puurakentaminen on se suuri eksoottinen ja mielenkiintoinen asia. Ja mä usein kysyn sitten ranskalaisilta, jotka ovat kierrelleet automatkalla Suomessa, että mikä on jäänyt eniten mieleen, mikä on ollut se paras kohde, niin hyvin usein, hämmästyttävän usein he sanovat, että ensinnäkin he sanovat, että Järvi-Suomi on heille mielenkiintoisempi kuin Lappi, koska heillä on tietysti Alpit, niin se ei ole yhtä jylhää se meidän Lappi, siellä on muuta, mutta ei ole sitä jylhyyttä. Mutta Järvi-Suomihan on aivan ainutlaatuinen ja se ykköspaikka on hirveän monelle on Kerimäen kirkko, maailman suurin puukirkko, eli se on ranskalaisille oikea katedraali. Ja sen takia mä nyt itse sanoisinkin, että meillä ei ole kyllä varaa enää purkaa yhtään ainutta rakennusta, koska juuri sen takia, että me olemme ne purkaneet niin perusteellisesti, ranskalaiset luulevat, että meidät on pommitettu, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on tämä järkyttävä Euroopan ennätys. Eli meillä on jäljellä enää vain 3% vanhempaa kuin 1900-luvulla rakennettua rakennuskantaa. Ja sellaista tuhoa ei ole missään muussa maassa tehty. Eli sen takia meillä ei ole enää kyllä ollenkaan oikeutta purkaa yhtään ainoaa taloa, vaan pistää ne kaikki matkailukäyttöön. Ja jos joku haluaa oikeasti tietää, miten se onnistuu, niin kannattaa mennä katsomaan Ranskan Strasbourgiin. Strasbourg on maakuntakaupunki, joka on yltänyt 10 Euroopan, siis Euroopan 10 parhaan, tai semmoisen, jossa käydään eniten, niin matkailukaupungin joukkoon. Tietysti Pariisi on siellä ykkösenä, ja niin vielä täytyy tässä yhteydessä sanoa, että Ranska todellakin on maailman ykkönen matkailumaana myös. Eli siellä on sen verran hyvin osattu säilyttää kaikkia, tuoda esille näitä omia etuja ja kehittää sitä matkailua. Nimenomaan kehittämällä kehittää. Voi sanoa, että Ranska on viimeiset 40 vuotta ollut suuri matkailun laboratorio. Ja sen takia siellä todella ollaan tehty hirvittävän paljon sen hyväksi, että se olisi mielenkiintoinen matkailijalle ja siellä olisi mielenkiintoista nähtävää ja koettavaa. Mutta tämä Strasbourg on hyvä esimerkki siitä, että silloin kun meillä 60-luvulla todellakin purettiin meidän hienot puukeskustat, kaupunkien puukeskustat, muualla Euroopassahan ne säilytettiin ja entisöitiin ja tehtiin näitä vanhoja kaupunkeja ja kaikki uusi rakennettiin sen vanhan kaupungin ulkopuolelle, eikä sinne paikalle, niin kuin meillä Suomessa on tehty. Niin juuri silloin hirveällä 60-luvulla, jolloin tämä tuho meillä tapahtui,
Strasbourgin kaupungin isät päättivät, että he nimenomaan nyt satsaavat siihen heidän keskiaikaiseen vanhan kaupunkiin. Siellä oli 700 keskiaikaista taloa. Ja ne olivat niin hirveässä kunnossa, mä oon katsonut niitä kuvia, ja siellä on joissakin matkailukohteissa, joissakin hotelleissa on aulassa oikein niitä kuvia niistä, että minkälaisia hirveitä rauniokasoja ja rötiskoja ne olivat ennen sitä. Ne oli just sen näköisiä, että meillä ne olisi tuikattu tuleen ensimmäisenä. Ja se on sitä paitsi vielä ollut kuulemma karmean löyhkäävää aluetta, koska siellä oli, siinähän on paljon kanavia siinä Ranskan, siinä Strasbourgin vanhassa kaupungissa, ja siellä oli nahkureita siinä, nehän tarvitsevat vettä. Ja et se on ollut kuulemma niin hirveätä kaupunginosaa, että sitä on vaan niin odotettu, että milloin se siitä puretaan ja tuhotaan ja rakennetaan uutta. Eli se on ollut jopa ranskalaisille liikaa. Mutta Strasbourg päätti sen säilyttää, ja tänä päivänä se on niin idyllinen ja niin hyvin käytetty matkailuun, että se on, jos mä saisin itse valita, missä kaupungissa mä loppuelämäni viettäisin, niin mä haluaisin kyllä asua Strasbourgissa. Siitä on tehty sellainen, voi melkein sanoa, että satukaupunki, se on niin viehättävä ja sellainen niin kuin hyvän olon kaupunki, että mä monesti meidän mepeille sanonut, että menkää sinne edellisenä viikonloppuna, että mulla oli usein tapana mennä ennen kuin mä tulin sinne parlamentti täysistuntoviikolle, niin mä tulin sinne jo viikonlopuksi Pariisista. Eli Pariisistakin oli niin kuin mielenkiintoista lähteä sinne Strasbourgiin. Ja jotkut sitä sitten noudatti, muutamat mepit. Jaakonsaaret, Liisa oli yksi heistä ja hän sitten laitti mulle viesti, että kuule, nyt mä oon viettänyt viikonlopun täällä, tähän on hurmaava kaupunki, että seuraavalla kerran tuon Seponkin tänne. Niin, ja se perustuu ihan siihen, että he ovat osanneet niin hirvittävän hyvin säilyttää sen vanhan kaupungin ja käyttää sen matkailijoiden iloksi ja nautinnoksi. No, täällä Savossa tai Saimaan alueella, Saimaan rannoilla Savossa, niin siellä on tämä suomalainen erikoisuus, tai Suomen oloissa erikoisuus, että pienellä alueella on yli 100 kartanoa. Ja tietysti nämä kartanot, suurin osahan niistä on suomalaisista puusta rakennettu, että ne ovat myös hirvittävän eksoottisia ulkomaalaisille. Ja siellähän on se pioneeri ja varmasti paras esimerkki, se Tertin kartano, joka on jo 40 vuotta pitänyt sitä kartanoa nimenomaan turismille pyhitettynä. Ja siellähän kaikki toimii loistavasti ja se on erittäin hyvä kohde, myös semmoinen erittäin hyvä esimerkki, miten niitä voi käyttää hyväksi. Ja samoin se Vehmaisten kartano, jossa on se ihana englantilainen teehuone. Mutta siitä tulee kyllä mieleen tämä suomalaisten joustamattomuus, joka pitäisi meiltä kyllä saada. Nyt puhun virkamiehistä enkä matkailualan ihmisistä, jotka varmasti kärsivät tästä meidän virkamiesten joustamattomuudesta. Että Vehmaisessa kerrottiin minulle, siitä on kauan aikaa joku. Sehän on sellaisen tien varrelle, johon ei ihan helposti eksy, eikä niin hirveän helposti sitten löydä niitä paikkoja. Ja he olivat sitten pyytäneet, että saa tien poskeen panna sitten kyltin, kauniin kyltin, että siinä on T-huone. No siihen ei tullut lupaa sen takia, että kun laissa puhuttiin vain kahviloista eikä T-huoneista. Eli olisi nyt luullut kuitenkin, että olisi pikkusen ollut talonpokaisjärkeä, että olisi tajunnut, että silloin kun se laki on tehty, niin silloin Suomessa on ollut vain kahviloita. Että eikö se nyt ole edistystä, jos tulee T-huonekin, niin pitäisi sellaisen ehdottomasti saada se kyltti sinne. Ja nämä on tietysti näitä meidän omituisuuksia, että ei oikein ymmärretä, mitä kaikkea tämä turismi matkailuala vaatii. Mutta siellä on totta kai on paljon niin kuin näitä hienoja paikkoja, joita voisi herättää eloon ja käyttää, mutta ei tarvitse olla niin hienoakaan. Kyllä meillä on niin kuin kaikista, meillä on talonpoikaiskartanoita ja sitten meillä on kaunista vanhaa rakennuskantaa, se vähän mitä on jäljellä. Niin meillähän on tyypillistä, mä ajattelen ennen kaikkea vaikka pohjalaistaloja, niin nehän on komeita kuin mitkään, niihin voi tehdä vaikka mitä. Meillä on myös paljon näitä vanhoja kauniita puuasemia, ja mä tiedän useita hyviä esimerkkejä, että niihin on tehty hotelleita, hyvin idyllisiä pieniä hotelleita, että jonkun verran alkaa jo, Suomessakin aletaan herätä siihen, että pääsisi pois näistä
pelkistä ketjuhotelleista. Ja ne, juuri näihin puutaloihin niitä saa niitä hienoja, idyllisiä hotelleita. Tietysti on sitten se, että pitäisi pystyä pitämään nämä puukaupungit ja puu, niin missä semmoiset alueet, joissa näitä puurakennuksia on, että ne pitäisi pystyä pitämään elävinä. Ja meillähän on hyviä esimerkkejä näistä kaupungeista, esimerkiksi Naantali ja Porvoo, niin nehän ovat aivan loistavia esimerkkejä siitä, kuinka idyllisiä ne voivat olla, ja siellä on paljon kauppoja ja ravintoloita ja kahviloita. Mutta sitten on, ja Raumahan on totta kai ollut erittäin hyvä esimerkki, mutta Raumalla on nyt menty tekemään sitten sellainen moka, että siihen viereen on pistetty ihan lähelle ostoskeskus. Ja nehän tappavat kyllä, ne näivettävät Suomessa kaupunkien keskustat ja ne tappavat myös näitä pienempiä eläviä kaupunkeja. Ja siitä on ihan laskelmat Ruotsissa tehty, että minkä kokoinen ostoskeskus tappaa minkäkin kokoisen kaupungin, että tämä tiedetään. Ja siitä huolimatta sitä tapahtuu, että sehän on aivan anteeksi antamatonta. Sillä tosiasiassahan Suomi on todellakin Euroopan keskittynein maa. Eli sehän on, mehän ollaan oikeasti näiden peltomarkettien ja ostareiden luvattu maa ihan Amerikan malliin. Ja niin kauan kun näin annetaan tapahtua, niin se on huono juttu. Silloin myös paljon näitä kyliä on kuollut siihen, että kun nämä pienet kyläkaupat kuolevat myös, ja sitten myös kun on keskitetty tämä ruokailu niihin huoltoasemille, niin sieltä on myös pieniä ruokapaikkoja kadonnut. Eli tämä on sellainen huono kehitys, mitä Suomessa on tapahtunut. Ranskassa jo 1990-luvulla valtiohallitus puuttui. Oikeistopresidentti Chiracin aikana tehtiin sellaiset lait, että uusia ostoskeskuksia tai suuria supermarketteja, niin jos semmoisia halusi rakentaa, niin niiden rakentamisen vaadittiin aina tutkimus siitä, miten se vaikuttaa kaupan rakenteeseen. Ja sillä tavalla saatiin estetyksi näitä, ettei niitä tullut ihan joka paikka, ja saatiin hyvin pitkään Ranskan kaupungit ja kylät pidetyiksi elävinä. No sitten tuli tietysti nettikauppa, joka on vaikeuttanut, mutta nyt siellä on muita toimenpiteitä, mitä tehdään sen hyväksi, että kaupungit pysyisivät asuttuina tai vilkkaina kaupunkien keskustat. Mutta meillä on tietysti se vaara, että jos meillä kaikki kylät kuolevat, niin kuin meillä on nyt niin hirvittävästi kuollut niitä, niin eihän siihen autiomaahan kukaan tule. Että kyllä meidän pitäisi ihan oikeasti pystyä se maaseutu pitävän elävänä, koska ei meillä taas kaupungilla ole eurooppalaisille juurikaan tarjottavaa tai hyvin vähän tarjottavaa, että eivät he minkään kaupunkien takia Suomeen tule. Mä voisin sanoa, että mehän ollaan oikein tämmöinen laatikkojen luvattu maa myös, että meillä on laatikkoja, laatikon päälle kaikki kaupungit rakennettu ja sitten me syömme laatikkoruokia, samaa mössöä ihan kaikki. Eli se ei ole millään tavalla eurooppalaisille houkuttelevaa, se on päinvastoin, se on sitten sitä tylsää puolta Suomesta. Eli maaseudun vaaliminen on erittäin tärkeä asia matkailulle ja se on myös Ranskassa ymmärretty, kun me aina ihmetellään, että miksi ne on niin kauheasti sen maatalouden puolella. No totta kai ne on myös sen takia, että ne on suuria herkuttelijoita ja ne haluaa sitä paikallista ja hyviä lähiruokia ja raaka-aineita. Mutta sen lisäksi maanviljelijöillä on aina ollut siellä tehtävänä myös maiseman vaaliminen ja maiseman pitäminen kauniina. Eli kun Ranskaan lähtee automatkalle, niin se on kyllä sellainen ihanne maa, automatkailijan ihanne maa. Siellä on hyvin kauniisti hoidetut maisemat ja ne vaihtuvat koko ajan ja rakennuskanta vaihtuu. Siellä on hyvin tarkasti pidetään huolta siitä, että johonkin Bretanien ei saa rakentaa baskitaloa eikä Alsasiin saa rakentaa normandialaista taloa, vaan ne halutaan pitää niin kuin kaikki alueet omaleimaisina. Ja sitten vielä sen kaiken lisäksi, niin totta kai sitten myös ruuat vaihtelevat maakunnittain, se on hyvin tärkeä asia. Mutta se, millä tavalla sitä matkailua on sitten erityisesti kehitetty sen kaiken lisäksi, mitä heillä on tietysti historiaa jäljellä, niin
sitten siellä yritetään, että joka paikkakunta löytäisi sen oman jutun. Sen, mikä on erilaista muihin verrattuna, että kun matkailija tulee, niin se on aina jotakin uutta löydettävää. Et meillä on myös vähän tämmöinen keskittämisen, paitsi tämä keskittämisen kirous, niin myös tämmöinen niin kuin samanlaisuuden kirous. Että jos meillä joku keksii, vaikka sanotaan nyt vaikka valkosipuli yö, niin kohta se on sitten 50 paikkakunnalla. Kun pitäisi nimenomaan keksiä aina joku aivan oma juttu. Ja nyt sitten pääsen tähän the last but not least, että ei ihan viimeinen, mutta ei vähäisin juttu, joka liittyy nimenomaan tähän, niin kuin sanoin, että siellä myös herkut vaihtuvat maakunnasta toiseen. Ja tässä meillä on ihan oikeasti meidän suuri matkailun pullonkaula on tämä ruokailuongelma. Herkutteluhan on ihan joka paikassa hyvin tärkeä osa matkailua. Ja se alkaa olla meilläkin. Että kyllä meilläkin jo, kun lähdetään tuonne ulkomaille, niin osataan mennä, halutaan syödä hyvin. Tai halutaan syödä ainakin sillä tavalla, että se poikkeaa siitä, mitä me kotona saadaan. Mutta meillä sitten oletetaan jostain ihmeen syystä, niin kuin mä sanoin, että ihmiset suostuisi syömään huoltoasemilla tuolla automatkoillaan. Tai sitten, että ne suostuisi syömään aina vähän roskaruokaa, hampurilaisia ja kebabbeja ja pizzoja, niitä saa joka paikasta, mutta sitä oikeaa, herkullista suomalaista ruokaa, niin sitähän ei sitten löydy. Ei sitten täytyy nähdä niin hirveästi vaivaa, että sinnehän menee koko loma pilalle, kun täytyy joka paikassa vaan olla netissä nokka kiinni, että mistä täältä löytyisi suhteellisen hyvää ruokaa. Ja mä en tarkoita hyvällä ruoalla, että se pitäisi olla jotakin gurmeeta, sitähän se ei ole muuallakaan, mutta se, että saisi herkullista lähiruokaa ja hyvää maistuvaa ruokaa, joka on tehty paikalla, joka on sille alueelle tyypillistä, niin se on se juttu. Kun lähtee Ranskassa automatkalle, niin ei tarvitse koskaan katsoa mistään netistä eikä muualta, että missä mä nyt voisin syödä, vaan riittää, kun katsoo kelloa. Ja sitten kun katsoo, että okei, nyt alkaa ruoka-aika, lounasaika alkaa lähestyä tai päivällisaika alkaa lähestyä, niin sitten onkin ihan mielenkiintoista katsoa, että aha, mikä seuraava kylä tässä sattuu olemaan ja mitä siellä saa syödä. Ja kaikissa kylissä, jos on oikein pieni kylä, niin eihän siellä nyt mitään ravintoloita ole. Enkä mä puhukaan oikeasti ravintoloista, puhun näistä pikkubistroista. Se bistroruoka, joka tarkoittaa suurin piirtein meikäläistä kotiruokaa. Vanhoja ruokia ehkä vähän parannettuna, mutta aina paikallista ja aina maukasta ja aina tuoretta. Niin sitä kyllä löytyy joka paikasta. Ja jos on niin pienen pieni kylä, että siellä ei ole muuta kuin yksi kahvila, koska joka kylässä on yksi kahvila ja yksi leipomoliike, niin siellä kahvilassakin on aina se päivän annos, joka tietysti kannattaa ottaa. Ja sitten on myös semmoinen ihan vinkki, joka ei nyt tähän asiaan liity, mutta vinkki, jos siellä matkustaa, niin kannattaa aina katsoa siellä matkan varrella, että missä näkyy hirveästi rekkoja jonkun paikan pihalla. Se tarkoittaa sitä, että siellä saa nopeasti hyvää ruokaa ja ison annoksen ihan kohtuu hintaan. Mutta Ranskassa rekkakuskit ovat niin vaativaisia, että ei heille kelpaa mikään lihapiirakka eikä pelkkä hampurilainen, vaan he haluavat ihan kunnon tuhtia kotiruokaa. Ja se suuri yllätys on eurooppalaisille turisteille, kun he tulevat Suomeen, on nimenomaan se, että miksi ihmeessä täältä, kun he ovat kuvitelleet, että kun me ollaan meren ympäröivä maa ja meillä on nämä 60 000 järveä, niin missä ne meidän kalaravintolat oikein ovat? Että miksi meillä ei saa kalaa? No sitähän saa toreilta ja kauppahalleista, jos niihin osaa mennä. Mutta jos haluaa istua alas ja syödä hyvää kalaruokaa, niin se on kyllä ihan ihmeellinen juttu, että sitä ei meillä saa, kun jos matkustaisimme Atlantin rannalla, niin kyllähän se on täynnä ne rannikkokaupungit ja rannikkopaikkakunnat, ne on täynnä kalaravintoloita. Ja Suomessa niitä ei juuri löydy mistään. Eli siihen pitäisi kyllä nyt ehdottomasti saada muutos, että turistisesonkin aikana niin olisi kalaruokaa saatavana myös kaikista kahviloista ja pikkuravintoloista, jos niitä nyt on, mutta ihan oikeaa tuoretta kalaa. Meillähän on niin yksinkertainen juttu, että tämä lohikeitto, että sehän voi olla vaikka kuinka hyvä, jos se osataan tehdä. Ja sitä mun mielestä pitäisi olla kesällä joka kahvilassa tarjolla koko ajan, että turistit voivat pysähtyä
syömään sitä. Kun se ongelma on se, että automatkailijoilta he eivät löydä oikein kunnon ruokaa. Ja mä oon kuullut semmoistakin esimerkkiä, että sillä kuuluisella karhun kierroksella joku italialainen perhe oli ollut ihan hätää kärsimässä, koska he olivat oikeasti kuvitelleet, että siellä on myös ruokapaikka, jossa he voivat syödä. Ja sitten olisi pitänytkin pärjätä jollakin pullakahvilla. Niin kuvitelkaa nyt italialainen, niin ei se nyt kyllä pullakahvilla pärjää, kun hän on tottunut ranskalaiseen tapaan. Myös heille, he ovat tottuneet siihen, että 2 kertaa päivässä istutaan syömään kunnolla ja sillä tavalla myös nautitaan osittain elämästä. Sitten minua on aina ihmetellyt, kun meillä on näitä kaiken maailman ketjuja sitten tuolla teitten varsilla, no nimenomaan ne huoltoasemat, joissa sitten ihmiset pysähtyvät syömään, että miksi meillä ei voisi olla myös tätä kalaruokaketjua, joka olisi siellä valtateitten varsilla ja jopa pimeänä iltana se näkyisi se kala, neon valaistu kala sieltä, joka tuijottaisi sitä rekkakuskia, kun se tulee, tai joku matkailija siinä tienposkessa. Ja siellä olisi aina sitten ainakin kalakeittoa ja ainakin paistettuja silakoita ja jotakin muuta kalaruokaa. Aivan varmasti olisi suosittuja. Kyllä sinne ennen pitkään menisivät kaikki suomalaisetkin syömään, kun huomaisivat, että se vähän eroaa näistä normaaleista pöperöistä. Varsinkin, jos niissä on maku kohdallaan. Mutta ennen kaikkea turistillehän se olisi aivan tuota niin, ainakin jolla on vähän pitempää matkaa ja kiire, niin hyvä ratkaisu. Mulla on jopa nimi sille, saa varastaa, jos haluaa. Mä panisin sen ketjun nimeksi Angry Fish. Ja se kyllä tuijottaisi sieltä niitä matkailijoita sen verran vihaisesti, että ne ei uskaltaisi olla tulematta. No, sitten meillä on hirvittävän paljon muutakin, ei pelkästään tämä kala. Tietysti mäti on sitä suurta herkkua eurooppalaisille. Hän sanovat, että se on parempaa. Tuore mäti on parempaa, suomalainen tuore mäti on parempaa kuin kaviaari. Ja Sveitsissä mä kerran olin syömässä eräässä maakuntamatkalla ja olin syömässä tähtiravintolassa. Ja siellä sitten viereisestä pöydästä tuli semmoinen herrasmies oikein rusettikaulassa. Sitten sanoin, että hän ymmärsi, että tuossa pöydässä on joku suomalainen. Mä sanoin, että joo, mä oon se suomalainen. Hän on tässä ravintolassa, tämä on hänen asiakas, hän myy suomalaista mätiä tänne. Ja hän myy sitä, että se on todella menestystuote Sveitsissä. Ja sitten mä huomasin, että siellä todella oli ikkunoissa, herkkukauppojen ikkunassa, oli oikein myyvästi oli otsikoitu tai mainostettu, että suomalaista kevätmätiä. Että yleensä kannattaa sitten aina keksiä niihin jotakin vähän niin kuin runollisempaa näihin meidän ruokia, jota yritetään myydä. Että mä muistan, kun Pariisissa oli tämä suomalainen ravintola, joka toimi hirveän hyvin, Le Soleil de Minuit, eli keskiyön aurinko, joka toimi siellä oikeasti hyvin ja joutui lopettamaan ihan henkilökohtaisista syistä, eikä siitä syystä, että ei olisi menestynyt. Niin muistan aina, että tämä rouva, suomalainen kaunis blondi, tuli aina sitten kertomaan näille, kun heidän bravurinumeronsa oli tämä lämmin savustettu lohi, jota ei Ranskasta muualta saanut, niin ja sen kanssa oli sitten tätä sienikastiketta, joka oli taivaallista totta kai, niin hän aina kertoi sitten, että nämä sienet, ne ovat hänen isänsä metsästä itse poimimia. No kukaan tietenkään epäillyt tippaakaan, että no, isä oli omin pikkukätöisin ne poiminut, mutta se tarina täytyy aina olla. Ja tämä meidän pitäisi ehdottomasti myös opetella kaikissa matkailukohteissa ylipäätään, koska ihmiset haluavat niitä tarinoita. Mutta sitten mä olen joutunut todella raahaamaan sinne näitä suomalaisia herkkuja, siis kalaa ja mätiä ja sieniä. Siis sienikeitto on, jos tekee sienikeiton alkuruuaksi ranskalaisille, vaikka se on kuinka nirppanokka, niin sen jälkeen on vakuuttunut, että Suomessa syödään hyvin. Eli ei ne tarvitse olla monimutkaisia, kunhan ne vaan on semmoisia, jotka tulee sieltä meidän luonnosta, ja jotka osataan oikein valmistaa. Eli meillä on näiden sienten lisäksi tietysti marjat, aivan fantastiset marjat, ja puhumattakaan sitten meidän yrteistä. Eli mä oon ranskalaisille kyllä vienyt myös mansikoita ja mustikoita niin, että ollaan voitu samana iltana ne syödä. Ja kukaan ei edes usko, että ne mustikat ovat mustikoita. Niissä on niin paljon enemmän makua kuin eurooppalaisissa tai manner-eurooppalaisissa mustikoissa, jos sieltä nyt edes metsämustikoita saa. Ja mansikoissahan on tietysti se maku myös aivan erilainen, että sinne ei tarvitse, ovat aina ihmeisiä, että miksi niihin ei tarvitse panna sokeria.
Sehän johtuu siitä, että meillä todella on tämä pitkä kesä, tai lyhyt kesä, mutta pitkä aurinko, siis aurinkoinen kesä, yötä, päivää. Eli se on niin intensiivinen se kasvukausi. Ja sitten toinen juttu on kuulemma se, että meillä on ne viileät yöt, ja siitä nämä marjat ja kaikki vihannekset, kuulemma tomaatit myös, niin ne jaksavat puskea sitä makua, kun esimerkiksi espanjalaisissa tomateissa ei ole makua, kun se kaikki energia menee siihen, että pitää vaan pysyä hengissä siinä hirveässä helteessä. Suomen viileät yöt tekevät se, että siellä on makua ihan eri tavalla, ja meidän yrtti myös on ihan VTT:n tutkimuksessa todistettu, että esimerkiksi kuminassa on 60% enemmän aromia meillä Suomessa kuin on Manner-Euroopassa. Ja sinne on kyllä saatu sitä kuminaa myydyksikin oikein hyvin. Ja aikaisemmin, siis Ruotsin vallan aikana, Suomi on myynyt, varmasti Ruotsin ansiosta, niin myynyt kymmeniä yrttejä muualle Eurooppaan. Että siinä on myös semmoinen, jota kannattaisi käyttää hyväksi ehdottomasti kaikissa näissä meidän ruokapaikoissa. Ja kyllähän niitä nyt käytetäänkin, kunhan niitä vaan näitä ruokapaikkoja alkaisi löytyä. No, sitten mä aina ihmettelen sitä, että kun meillä aina matkitaan joka paikasta kaikenlaista, eikä oteta huomioon, että ei turistit semmoista halua, turistit haluaa sitä meidän omaa. Niin meillähän on sitten näitä kaiken maailman wrappeja ja muunlaisia tämmöisiä sandwicheja. Kun meillä on oma vanha hieno voileipäkulttuuri, että miksi sitä ei löydy noista meidän tievarsipaikoista tai meidän kahviloista. Aina ollaan tuputtamassa jotakin ulkomailta kopioitua. Belgiassa on sellainen maailmanmenestysketju kuin Le Pain Quotidien, eli jokapäiväinen leipä. Ja se lähti ihan simppelistä ideasta, hyvä leipä ja sen päälle hyviä tilpehöörejä. Ja niitä paikkoja on nyt, niin se on myös hyvin semmoinen kaunis maalaisvainen sisustus, mutta ne lähtivät todellakin Brysselistä, ja niitä on nyt ihan Pariisia, New Yorkia, Geneveä ja Roomaa myöten ympäri maailmaa. Ja ne toimivat ihan tällä voileipäperiaatteella. Meillähän on meidän omat voileivät, siellä on sillivoileipää, lohivoileipää. Ja ennen vanhaa oli, jota me sanottiin, että leikkeitä pannaan sinne leivän päälle. Eli nämä on niitä hyviä suomalaisia perusjuttuja, joita kannattaisi kyllä harrastaa. Ja toinen, jota mä ihmettelen yhtä paljon, on tämä Karjalan piirakan vähäinen käyttö turisteille. Eli voisi olla ihan tämmöisiä Karjalan kahviloita, jossa kaikki perustuu vain siihen Karjalan piirakkaan ja sen päälle pantaviin tilpehööreihin. Se on varmasti turisteille, ainakin mun kokemuksen mukaan, jos mä ranskalaisille tarjoan niitä Karjalan piirakoita ja pistän sinne oikein hyviä juttuja päälle, niin kyllähän tykkäävät niistä ihan hirveästi. Että ei se tarvitse monimutkaista olla, kunhan sitä vain alkaa tehdä. Ja vielä semmoinen hyvä esimerkki on minusta Ranskassa se, että Ruotsi, siellä on semmoinen, siis näiden patonkivoileipien lisäksi siellä myydään myös semmoista kuin pämpolär, eli napapiirileipää, he sanovat sitä. Ja se tulee Ruotsista. Se oli Ruotsin Kiirunassa semmoinen pieni rieskatehdas, josta tuli sitten valtava iso rieskatehdas, koska se sai Ranskan markkinat niin hyvin itselleen, että ne rupesi sitten käärimään sinne rieskan sisälle kaikkia sitä, mitä ne olivat panneet noihin patonkien sisälle. Ja se menestyy siellä edelleenkin hirveän hyvin. Niin ihan simppeleitä ideoita voi olla, jos niitä vaan keksii. Ja sitten on yksi, jota mä vielä peräänkuulutan tähän lopuksi, niin missä on se meidän suomalainen täytekakku? Se suomalainen täytekakku, joka on mehevä ja mehukas. Kaikki täytekakut muualla maailmassa ovat kuivia. Niin pannaan kreemiä sisälle, mutta ei panna kostuketta niin kuin meillä. Et mun ranskalaiset ystävät aina kysyvät, että no oot sä tehnyt taas sitä märkää kakkua, ne haluaa aina jälkiruoksi suomalaista mansikakakkua, joka on hyvin kostutettu, niin kaikkiin kahviloihin turistiaikaan ei muuta kuin se mansikakakku komeasti sen koko kahvilan kuningattareksi. Ja no miten me sitten voidaan tämmöistä kehittää, koska tämä on oikeasti meille pullonkaula, tämä herkuttelun puuttuminen, herkkupaikkojen puuttuminen, niin ja eihän se sillä, koska meidän se kesäsesonki on niin lyhyt, että eihän se riitä, jos me vaan myydään silloin kesällä. Että se pitäisi olla ympäri vuotista. Eli meidän pitäisi meidän suomalaisten ruveta kans herkuttelemaan, eikä mennä niihin hampurilaispaikkoihin, eikä niille huoltoasemille. Ja
tämä sama ongelma on ollut Tanskassa, ja Tanska on sen saanut selätetyksi, mutta se on pitkä kehitys. Ja tanskalaiset aloittivat 30 vuotta sitten sillä, että he alkoivat tuoda näitä keittiömestareita kouluihin, ja he kävivät koululaisille opettamassa erilaisia makuja ja erilaisia herkkuja ihan kädestä pitäen. Nyt Tanskassa ei ole mitään ongelmaa, siellähän on hyviä ruokapaikkoja joka paikassa, eikä automatkailija on ihan onnellinen Tanskassa maaseudullakin. Eli jostakin sieltä se täytyisi ehdottomasti aloittaa. Kiitoksia.